Tervetuloa tutustumaan katumaasturiin, joka tarjoaa markkinoiden parasta vastinetta rahalle. Kona Hybrid on valittu vuoden autoksi suomalaisten autotoimittajien toimesta. Erityisesti kiitosta ovat saaneet taloudellinen hybridvoimalinja, näppärät tilajärjestelyt ja edistyksellinen viihdejärjestelmä. Kona Hybrid on kasvanut perheauton kokoluokkaan. Kasvaneiden sisätilojen lisäksi se pitää sisällään monia käytännöllisiä tilajärjestelyasioita. Esimerkiksi takaistumen voi taittaa 40-20-40 suhteessa, jolloin autoon mahtuu sisään pitkiä tavaroita, kuten vaikkapa pari surffilautaa ja matkalaukut sekä 4 aikuista ihmistä. Teknisesti Kona Hybrid edustaa hintaluokkansa kirkkainta kärkeä. Uuden sukupolven tietoviihdejärjestelmä mahdollistaa muun muassa täyden etäpäivitettävyyden. Uutuutena auton voi myös käynnistää digitaalisella avaimella, kuten avainkortilla tai puhelimella tai älykellolla. 360 asteen kamerajärjestelmä mahdollistaa turvallisen pysäköinnin ja jopa varoittaa autoista katvealueessa. Juhlavuoden kunniaksi toimme mallistoon Kona Hybrid Premium Award Edition erikoismallin. Tervetuloa tutustumaan!